Ei siitä enempää, vaan oikeasti päästään siihen asiaan ja aletaan käymään pelaajat läpi. Käydään maalivahdit ensin. Ville Ruokonen, Saipa. Daniel Ketonen. Leevi Laakso. Severi Isokangas. Ja sitten puolustajat. Ja nää tosissaan ei oo missään järjestyksessä, että kuka on, onko rantattu niihin, mä oon ihan sekas. Juuso Välimäki. Eetu Pylkkänen. Jani Kluuskeri. Robin Salo. Jesper Kokkila. Markus Niemeläinen. Antti Virtanen. Niklas Almari. Urho Lensu. Oliver Felixson. Jarkko Pynnönen. Kasper Kottasalo. Vili Simonen. Juuso Järviö. Tarmo Reunanen. Kalle Kaunisvaara. Right. 16 puolustaa siinä. Sen jälkeen sitten hyökkääjiin. Otto Mäkinen. Aleksi Nousiainen. Janne Kuokkanen. Sitten tässä vaiheessa lisäksi valittiin myöskin pelaajia, jotka oli leirillä. Olivat täällä, mutta loukkaantuivat kesken, lähtivät kotiin. Juuso Könönen. Sitten Juho Topihulmi. Jesse Puljujärvi. Ilmari Karhanpää. Tino Sireen. Oskari Huomala. Turkka Pumponen. Anton Strokka, Arturi Toivola, Pete Niemi, Niklas Nousiainen, Jesper Larinmaa, Janne Hämäläinen, Erno Hänninen ja Oksanen Emil. Eetu Tuulola, Juha Jääskä, Niko Kuiri, Roope Hirvonen, Paavo Kilponen ja Konsta Keteli. Siinä 44 pelaa. Nyt saa taputtaa.